Noin. Käteeköhän mennään itse kärsitään. Joo, mä laitan matkaa nyt. Mä laitan tän tuulikotelon ja tänne tän kameran. Mä otetaan toi taas. Tää tonne. Tässä on lyhyt tie. No, ei meina mennä ollenkaan tien nimeässä. Jumalauta, se on kyllä vaikee. Mikä tää perkelee? Mitäs se noin tiukka ei ole? Mutta sit saa sitten oikeastaan alaspäin. Mutta kun kääntämällä tätä koko hela hoitoo. Sitten kun näyttää vieläkin niin umulaisesti ylöspäin. No niin, mitä noin saa ainakin nyt sarven suuntaisesti. Ehkä näyttää vähän keskitieltä. Täällä jatkuvasti. Mitä se perkele saisi mennä vielä alemmaksi? Jota sinä johonkin niin. Alemmaksi näyttämään. Nyt. Veikkaan, että se on aika hyvä. Otas nyt, tässä olisi suora linja. Tolppa. Tässä tolppa tuo keskellä. Missä tässä nyt on tää kallistuksen säätö? Se on vähän vinossa. Missä oikein on muuta paikkaa hetkinen? Tää näen ylös alas. Kääntää tätä silleen, että se on suorassa. Kääntää kameraa vielä tonne toi lämmitystolppa keskelle. Ja vittu sun siellä se mukana, se perkele. Nyt varmaan näyttää. Otetaan tässä toi rintu ees. Ylös näyttää. Ehkä se on hyvä siitä. Kyllä se voi olla. Perkele, joo, en tiiä, yrtä pois. Goodbye. Kyllä sä mukavasti aina talteen. Tilasin kyllä 2 uutta kameraa tässä. Näitä ei tälläsi ihan vaan S4-tommisia. Ai niin, tostahan se menee jo kiinni. Naps. Se on ihan tangon suoraan vieläkään. No, aivan sama. Mikäs tää on? Täällä on ne varaparistot. Täällä on... Nyt työntäis se tuohon paikalle. Vittu, kun se tää öljyä. Joo, sellainen on tellinen asennus. Se on morjens.